kertoo, miksi se tykkää tunniksi tää junalla. Juoksupumatka. Onko se niinku kahvia vai mikä on sulla joku semmonen syy? Jos olisi jalussa. Ja vois vaan laittaa. Se kun ei tällä pysty syömään, että matkussa vauvoista asti ja pakeuttaa se ai hyvin paljon normaalilla ja mun jasmuna Mikä dieselhuulu tuolla? Se näkyy äsken. Jos on hieno maailma, että bussit täällä ilman ja metro tullut täällä vaan yhteen kiinnosta. Onko metro mukava oskelu? Joo. Onko sulla lippukausissa? vois laittaa. Ja meillä on tuossa niin junaleittejä leikillä vaan laittaa sohvan. Ei. Osteri on aina Kyllä. Mikäs Pasilla ruotsiksi on? Eipä edusta kuuluu. Se on kuullut. Se on metrolargumentti. Se ei kuullut. Hyvää päivää ja Valtteri Perinen juna juuri vaan VR 150-vuotista taivalta, eikä pikemminkin pitäisi korjata, että rautateiden 150-vuotista taivalta Suomessa. VR on oikeastaan tällä hetkellä ei tarkoita kirjainyhtelmä yhtään mitään. Se on tietysti juontaa juurensa siitä, että valtion yritys, joka oli aikoinaan Valtion Rautatiet-niminen. Nyt en historiasta oikeastaan sen enempää puhuttu tästä junasta, eli tämä on 4-vaunuinen puurunkoinen juna, jota vetää ranskalaislisenssillä vuonna 1965 Tampereella Tampellan tehtailla valmistettu dieselveturi. Nämä 3 ensimmäistä vaunua tuosta veturista lukien on valmistuneet vuonna 1947 Pasilan konepajalla. Ensimmäisenä on 3. luokan vaunu, jossa on puupenkit, kannattaa käydä vilkaisemassa. Tämä on yhdistetty 2. luokan ja konduktöörivaunu. 3. on yhdistetty eli tämä osasto on jokseenkin samanlainen siinä vähän taaksepäin. Kahvilavaunu on 50-luvun lopun asussa
asussa. Tämä on siinä asussa, kun tämä jäi pois käytöstä vuonna 88. Tämä vaunun historia on se, että tämä on ollut Helsingin lähiliikenteessä viimeisinä vuosina vetoisessa lähijunassa Riihimäki-Helsinki väliä sahannut. Ja tässä kertoo, täällä on ihan autenttisia mainoksia vuodelta 80-luvun lopulta vielä jäänyt näihin oviin. Ja aivan viimeisenä on sitten vuorineuvos Walter Rahlströmin itselleen teettämä salonkivaunu, joka ei ole avoin yleisölle, ikkunan läpi voi sitä katsella. Se on museoesine, jossa on, voi sanoa, hyvin arvokkaat pinnat ja tekstiilit ja sen vuoksi sinne ei ole sitten yleisön käyntejä lainkaan. Ja vaunun historian vielä sen verran kerron siitä, että se oli 10 vuotta yksityisomistuksessa, jonka jälkeen Walter Rahlström ehti siinä kuolla siinä 10 vuodessa ja leski myi sen sitten valtion rautateille. Ja se on ollut kulkulaitosministeriön eli nykyisen liikenneministeriön vastineen käytössä ja sitten se on ollut pääjohtajavaununa, VR-pääjohtajavaununa ja sitten se on ollut salonkivaununa ihan tilausliikenteessä. Ja viimeisen 20 vuotta se vaunu on ollut oikeastaan viettänyt hiljaisen loistaan pikkuhiljaa kunnostettu koko ajan. Se on pidetty sillä lailla lämpimänä ja sitä on vaalittu, että se ei ole rapistunut. Se on varmasti oikeastaan konservoinut sillä lailla, että se voisi olla paljon säästöä. Kaikki nämä 4 vaunua on Pieksämäen konepajan erittäin laadukasta entistämis- ja konservointityötä. Eli nämä on valmistettu nyt juuri tätä 150-vuotisjuhlavuotta varten. Ja mitäs mä vielä tästä kertoilisin? Oikeastaan mä jatkan seuraavaksi kaikkien matkalippujen tarkastamisella ja voitte kysellä meitä. Tässä 3 konduktööriä, itse edustan nuorempaa päätä. Olen ollut valtion rautateillä tasa 5 kuukautta töissä, että mulla on kyllä rautatieharrastaja taustaa. Normaalisti olen Helsingin lähiliikenteessä, mutta nyt olen sitten päässyt tähän. Voin sanoa, että unelmien paikka sikäli. Sitten on Heikki Pynnönen, jolla on 26 vuotta, äsken hän tästä kulki ohi, hän on ollut 26 vuotta rakentamassa näitä vaunuja, korjaamassa näitä vaunuja. Sen jälkeen kun Pasilan konepaja lopetti, niin hän on sitten konduktöörinä lähi- ja kaukoliikenteessä toiminut. Ja kolmas konduktööri Marita Kiberg on Turun kaukoliikennekonduktööri, eli tällainen on miehistö. Ja veturimiehet on ihan VR:n palkkalistoilla olevia miehiä, he on sitten vaan, heillä on pätevyydet näihin vanhempaan kalustoon myös, eli veturi on ollut oikeastaan 12 vuotta eläkkeellä, eli 2000 vuonna veturi on jo viimeisen kaupallisen ajonsa. Tämmöinen historia. Mutta ennen kuin Tikkurilaan päästään, niin katso kaikkien matkaliput. Meillä on leima. Joo, okei, selvä. Kiitos. Ja katsotaan tästä. Eli sen verran vielä piti kertomaan, eli täällä Tikkurilassa otetaan uudet matkustajat kyytiin ja tänä Pahvin kautta lastenlippu sitten leikattuna kelpaa lähiöissä myös matkavälineille. Istutaanko Aura vähän aikaa tässä? Lippuja löytyykö? Kiitos. Kyllä on minkälaista. Kiitos. Tää on toisen luokan vaunu, nämä osasto ja sitten on konduktööriosasto, eli siellä on matkatavarantila, siellä on lastenvaaroja, voi kuljettaa ja polkupyöriä ja sellaisia, on isompaa rahtia. Ennenhän junilla on tosi paljon kuljettu tavaraa, että kyllähän kaukoliikenteen junat ei niissä juuri tavaraa matkustajien. On kulkenut postia, postivaunuja on ollut ja kaikenlaista kiitotavaraa. Nythän tää on marginaaliset, kaikki on niin virtavia, että matkustajat menee yhdessä, posti toisessa ja niin poispäin. Ei ole sellaista palvelua enää, että pitäisi olla konduktöörejä enemmän, että siellä olisi yksi sitten hoitamassa sitä puolta. Nyt voi mennä junaan Helsingistä Tampereelle, siinä on yksi konduktööri, joka hoitaa kaiken. Eli silloin ei ole mahdollisuutta tehdä sinne kaikkien palveluja, mikä aikaisemmin on ollut. Se sammuja tarjoaa. Mitä ei nyt täällä ole? Tuolla kyllä kahvilavauri, jossa voi käydä katsomassa, jos haluaa. Siellä ei ajoilla kuitenkaan ole. Se ei ole
Joku enää siellä, että on käynyt se 15 tuntia itse. Oikein hyvä matkaa. Vielä on leikin siellä. Joo, tää on tikkulilaaste. Joo, kun me vähän tunsi kaksi laitetta. Tehdäänkö mitä? Kun juna pysähtyy, niin meidän olisi varmaan aika vaihtaa lähin. Mutta ei meillä tai mitään, kun me vaan kiinnittää. Ei, mutta vaihdetaan valkoinen vuoksi, ettei se ole vielä ehtinyt lähteä. Eipä osaatko kysyä, että onko hänen voimassa koko päivän nämä palut? Hei, Tai kerran vuonna sekä. Näitähän kuitenkin kolme rattaa menee, että siinä on jo suosittuissa välttämättä on On täynnä. Sinne se on. Vähän katsotaan.